Huomenta päivää tai aamupäivää täältä. Ollaan vaihteeksi pihaa. Pihapuuhissa. Käydään tuota puita vähän ja viiään nuo tuhkat tyhjennetten sankosta ja viiään nuo leikkelinneen gladioluksen varret oli vihdoin ja viimein luopuneet lehtivihreästä näin pitkään. Pärjäsivät verannalla, kun on niin lämmintä ollut. Kellariin vein ne, sitten ne sipulit ja jätin niihin semmoisen 10 sentin tyngän tuota vartta. Kausivalot on sytyttänyt jo 6:00 ja plussan puolella on vielä eläimeneen Veronika kukkapenkkiin. Tassut menee ihan likaiseksi. Menneehän ne muutenkin. Plussan puolella on lämpötila tuommoista räntä saitta välillä. Pieniä kuuroja. Sitten auto pitää pestä nytte. En ole linnun siemeniä muistanut ostaa. Mutta ei ole vielä nyt sitten tietysti, kun ei ole ollut oikein talvikaan. Kyllähän ne luonnosta löytää siemeniä. Tuollakin on tuolla takana kuusissa valot. Eihän ne näin päivällä näytä, niin illalla on ihan kivaa niitä katella. Nyt tultiin kellariin. Täällä on hyvä akustiikka. Tuossa on se systeemi, millä saa tuosta niin pihalla, kun on se, kaivo, niin siitä täällä pumpulla ja painekattilalla, niin saadaan siitä vettä esimerkiksi autonpesua varten ja ulkosaunaan. Sitten ihan letkulla laskettu, että talon seinässä on sitten haraa, mistä tuota letku liitetään. Ja kuuma vesivaraaja on täällä noin pikkuinen, olisiko 100 litraa. Hyvin on riittänyt. Siinä on lämpöpatteri, jos tarvii talvella kovilla pakkasilla, mutta ei ole muistaakseni vielä niin kovia pakkasia minun asuessa ollut, että olisi tarvinnut tuolta. Tänne tuonne, mihin minä jätin ne, nämä gladioluksen katkotut sipulit ja sitten tuon sen äitienpäivän ruusun tänne kans, kunhan se vähän kuivahtaa, se on niin painava, että minä en jaksanut sitä kantaa. Tai en lähde noista jyrkistä portaista sitä kolluttamaan tänne. Tännehän minä toin nämä pelakuut nytten, että nekin säilyi verannalla näin pitkään. Nyt on vaan, olisi pitänyt vielä sen verran pyöräyttää ulkoportaille, että olisi noukkinut nuo jo kuivuneet lehdet pois, mutta se nyt jäi tekemättä. Liriina rupesi kuulumaan just pikkusen, yritin pikkusen kastella, että ei vuotas. Sehän siinä on ongelma, niitä ei paljon opi kastella, mutta kuitenkin jonkun verran talven aikana, ettei juuret kuivetu. Mutta kyllä minä nyt uskon, että ne tässä menestyy talven. Tämä on semmoinen puolilämmi. Täällä ei ole meillä lämmitystä yläkerrassa, että alakerrassa, kun uunia lämmittää avonainen portaikko, niin tulee kyllä sopivasti tänne lämmintä. Kaikki toin tänne pelakuut. Mutta katsotaan, miten niille menee. Täytyy mennä tuo vesivahinko ottamaan kiinni, mistähän nurkasta se rupesi vuotamaan. Sehän se on hankala. Hankala on näitä roudata sitten eestakas. Viime talvehan mulla oli nämä keittiöissä, se nyt oli vielä hankalampaa, mutta kyllä ne kivoja on. Sitten keväällä taas, kun kevät koittaa, eikä siihen mene montaa kuukautta, että saa taas verannalle. Elsa meni kahtomaan, että mistä se vesi tippuu. Täällähän me nyt innostuttiin nukkumaan yläkerrassa
Meni varmaan vuosia, että en täällä nukkunut, mutta sitten nyt viime kerran, kun poika oli käymässä ja oli tänne petit tehty, niin sitten mä innostuin itsekin täällä nukkumaan. Ihan hyvää on ollut. Elsa on sängyn alla. Kissat nukkuu jaloissa ja koira nukkuu siinä jossain niiden keskessä. Ja tän kahton, miten pitkään kovat pakkaset, kun tulee, että viittikö sitten lämmittää tätä yläkertaa, kun alakerrassakin on kuitenkin ihan hyvä makkuu tila. Mitä se Veronika? Lähetäänkö ruoan laittoon? Lähetäänkö? No voi että, minnekä? Äsken oltiin ulkona. Selitin verana ikkunaan toiset verhot. Siellä on semmoiset ohuet pitsi kesäverhot, niin laitetaan jo nämä, niin on vähän joulusemmatkin sitten. No niin, nyt on jouluset verhot verannalla. Siivit on vielä siinä. Ei ole menneet vielä talviteloilleen.